Moro! Mä oon Tere Sammallahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Kokoomuksen ministeriryhmä kävi kesäkokouskiertueella, jolta sopi vaalivuodesta johtuen odottaa paljon. Ja paljon on näkynyt hyvääkin, mutta mikä ei kuitenkaan vetänyt mattoa kokoomusaatteen alta, niin kuin isolla metelillä julkaistu lista tavoitteista vihapuheen kitkemiseksi. Iltalehden haastattelussa kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Orpo perusteli vihapuhetyöryhmän tarvetta sillä, että tutkimuksen mukaan vihapuhe ja nettikiusaaminen heikentävät eniten suomalaisten turvallisuuden tunnetta. Mä toivoisin tosiaan, että poliitikot alkais oikeasti lukemaan niitä siteeraamien papereita, eivätkä vaan poimis omaa agendaansa tukevia rusinoita pullasta, sillä ainoamoiseen tulokseen päätyvä paperi vaikuttaisi olevan konsulttiyhtiö KPMG:n sekä tasa-arvosuunnitelmien laadinnalla rahansa tekevän konsulttiyhtiö World of Managementin selvitys. Ja selvitykseksi sitä täytyykin kutsua, koska se ei millään kriteerillä täytä edes alkeellisimpia tutkimukselle asetettuja vaatimuksia. Aineisto perustuu 53 ihmisen vastaukseen ja 30 käsin valitun järjestöaktiivihaastatteluun. Ei ole ensimmäistäkään syytä siteerata tämän kyselyn tulosta tavalla, jolla aika monet poliitikot oikealta vasemmalle on viime aikoina tehneet. Oivana kuriositeettina mainittakoon, että tämä kyseinen selvitys on osa Suomi 100 juhlavuoden 100 tasa-arvotekoa projektia, joka perustettiin kanavoimaan rahaa kolmannen sektorin tukityöllistettäville hömppäorganisaatioille. Mä oon näitä menetettyjä miljoonia käsitellyt jo parilla aikaisemmalla videolla, joten ei siitä nyt sitten sen enempää. Oikeusministeri Antti Häkkänen totesi Iltalehden haastattelussa, että vihapuhetyöryhmän tarkoituksena on muun muassa pureutua pohtimaan sananvapauden juridisia rajoja sekä pohtia termin vihapuhe sisältöä, koska tällä hetkellä siitä ei ole mitään vakiintunutta määrittelyä. Nämä tavoitteet ei sinällään vielä ole tuomittavia, vaikka sananvapautta rakastavan kansalaisen hämähäkkivaisto jo vähän varoitteleekin. Mutta kun soppaan heittää mukaan meidän ministeriryhmän laatiman 13 kohdan toimenpidelistan, niin aivan hiljaa ollessa voi jo kuulla rautasaappaiden kopseen. Iso osa näistä listatuista tavoitteista on retorisesti samalla tasolla kuin mihin SDPn vero-ohjelmissa, Vasemmistoliiton maahanmuuttopolitiikassa tai vihreiden ympäristöpoliittisissa kannanotoissa on totuttu. Konkretia on ikävä kyllä korvattu aika analyysiköyhällä hutulla, joka ei oikeastaan tarkoita mitään. Mutta otetaan ne hyvät asiat tai ainakin positiiviset vivahteet ensin. Kohdassa 10 puhutaan opiskelijoille tarjottavista vaihto-opiskelumahdollisuuksista ja kansainvälistymisjaksoista. Globalisoituvassa maailmassa se on lähes varauksettomasti sellainen etu, joka suomalaisille nuorille on hyvä suora. Matkailu kun tunnetusti avartaa. Tällainen koulutuspoliittinen linjaus on mun mielestä hyvä, vaikka konkreettia ehdotuksen takana jää pikkusen olemattomaksi. Kohdasta 6 löytyy lause: jokaiselle lapselle ja nuorelle on tärkeää opettaa, mikä on sähköisessä maailmassa hyväksyttävää, toista ihmistä kunnioittavaa käytöstä. No kyllä, tällaista kasvatuksellista työtä täytyy ehdottomasti tehdä niin kodissa kuin julkisen keskustelun kauttakin. Vettää kuitenkin mieleen aika mustaksi, kun julkisen sektorin koosta ja yksilön vastuusta paljon puhuva puolueemme tekee selväksi, ettei tätä kasvatusvastuuta olla vaatimassa lasten vanhemmilta, vaan oppilaitoksilta ja viranomaisilta. No, kohdassa 8 puhutaan lasten lukutaidosta ja kriittisestä ajattelusta siinä, missä kohdassa 9 jokaisen suomalaisen monipuolisesta ja kriittisestä medialukutaidosta. Nämä taidot on tietysti tärkeitä ja tarpeellisia, mutta eikö niitä opeteta jo nyt peruskouluissa? Muutenkin tuntuu lähinnä irvokkaalta vitsiltä, että jakovarapuheista äänekkäästi varoitteleva puolueemme ehdottaa 7 miljoonaa euroa määrärahaa aikuisten digitaitojen ja heikkojen perustaitojen vahvistamiseen. Miksi just 7 eikä vaikka 17? Tai 2? No, ainakin ne korkeakoulujen orientaatiojaksolta tutut tietokoneajokorttibisneksen konsultit hieroo jo karvasia käsiään, kun taas joku kaataa ilmasta massia ovista ja ikkunoista. Mutta sitten ne huonot. Ja niitä ikävä kyllä piisaa. Kohdassa 1 puhutaan verkkopalveluiden velvoittamisesta valeprofiilien poistamiseen, mikä herättää heti kysymyksen, miten valeprofiili määritellään ja miksi ne halutaan kitkeä. Toisen henkilön nimellä ja naamalla esiintyminen täyttää ne jo nyt kunnianloukkauksen tunnusmerkit, mutta jos tarkoitus on lakkauttaa viime aikoina puhuttaneet sosiaalisen median parodiatilit, niin aletaan olla jo aika heikolla jäällä.
Ja ihan siltä varalta, että joku kiilusilmä ajatteli puuttua netin käyttäjien anonymiteettiin, niin mä muistuttaisin, että anonymiteettia tarvitaan yleensä eniten niissä valtioissa, joissa se on kielletty. Valeprofiilin taakse kätkeytyminen on monissa totalitaristisissa valtioissa ainoa keino kritisoida vallanpitäjiä ja jakaa luotettavaa tietoa julkisesti. Kattokaa vaikka Venezuelaa, joka just yritti sensuroida Ylen Venezuelan ongelmia käsittelevän ulkolinjadokumentin. Neloskohdassa lähdetään sitten jo aivan laukalle viittaamalla Saksassa käytössä olevan lainsäädännön soveltamisesta Suomeen. Kyseinen laki velvoittaa verkkopalvelun ylläpitäjän poistamaan vihapuheeksi luokiteltavan sisällön palvelustaan. Tämä ehdotus palauttaa keskustelu jälleen lähtöruutuun, kun termiä vihapuhe ei ole edelleenkään määritelty. On myös tosi ristiriitaista oikeusministeri Häkkäseltä vannoa, ettei vihapuhetta tulla kriminalisoimaan. Jos verkkopalveluiden tarjoajat pakotetaan sanktioiden uhalla poistamaan viestejä palvelusta, niin kyseessä on de facto vihapuheen kriminalisointi. Muutenkin, Saksan mallin ennalta nähdyt ongelmat on jo toteutuneet. Lainvalvojan rooli on ulkostettu verkkopalveluiden ylläpitäjille, jotka sakkotuomioiden pelossa kaventaa sananvapautta tiukalla ennakkosensuurilla. Tässä mielessä Saksa on lähempänä synkkää historiansa kuin koskaan sotien jälkeen. Enkä mä suostu uskoa, että Suomessa yksikään puolue haluaisi harkita asiaa tämän pidemmälle. Varsinkin kokoomuksen pitäisi ymmärtää vastustaa ankarasti tällaisia aloitteita. Ei tehdä niitä itse. Listalla esitellään myös täysin käsittämätön vaatimus, jonka mukaan luvatta nettiin ladattujen kuvien tulisi olla helpommin poistettavissa. Kelle tällainen ukasi mahdollisesti aiotaan toimittaa ja miten? Että hei, se on kokoomus täällä, onko siellä interneteillä? Joo, me haluttais yhdet kuvat pois globaalista tietoverkosta, niin otattehan ne nyt saman tien veke siltä, joo. Eihän muista tavoitetta olla saavutettu edes kommunistisessa Kiinassa. Toivottavasti sitä ei saavuteta Suomessakaan, ainakaan kokoomuksen johon. Mä muistuttaisin meidän ministeriryhmää myös Streisandin ilmiöstä, jonka mukaan yritykset poistaa materiaalia netistä johtaa sensuurin kohteen räjähdysmäisesti kasvavaan julkisuuteen. Streisandin ilmiö vieläpä todistettavasti toimii paljon paremmin kuin mikään yritys sensuroida nettiä. Mä viittaan tässäkin kohtaa jälleen Venezuelaan ja Ylen ulkolinjadokumenttiin. Listalle jää vielä pitkä liuta asioita, joista kaikista orwellimaisimmille klassikoille on annettava kunniamaininnan. Kohdassa 2 puhutaan turvallisuusviranomaisten valtaoikeuksien laajentamisesta. 3 kohdassa ehdotetaan pakollista päätoimittajaa sähköisille alustoille. 7 ehdotetaan kännykkäapplikaatiota someloukkauksien raportoimiseksi sekä viranomaisvalvonnan kohdistamista heihin, jotka on kirjoitelleet rumia nettiin. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, 11 puppugeneraattorista tärätetään ulos lause, josta vasemmistopuolueiden puoluetoimistoissa ollaan varmasti kateudesta punavihreinä. Ja mä lainan. Kaiken valtion rahoittamassa toiminnassa tulee sitoutua vihapuheen ja rasismin vastustamiseen sekä monikulttuurisuuden, osallisuuden ja yhdenvertaisuuden vahvistamiseen. Sulut kiinni. Siis ihanko kaikessa? Koko reilun 50 miljardin vuotuisen julkisen kulutuksen osalta. Ja siitä huolimatta, ettei me edelleenkään tiedetä, mitä se vihapuhe tarkoittaa. Ehkäpä kaikista suurin yllätys oli oikeusministeri Häkkäsen Iltalehdelle antama lausunto, jonka mukaan sananvapaus ei suojaa loukkaavaa toimintaa. No vittu suojaapa! Mä en olisi yllättynyt, jos tällaista olisi kuullut opiskelija- tai vasemmistopoliitikkojen suusta, mutta mä en voi mitenkään uskoa, että selkeän perusteltua linjaa tähän asti vetänyt Häkkänen olisi aivan oikeasti tätä mieltä. Koska mä tunnen Häkkäsen politiikkaa jonkin verran ja mä tiedän hänen yleensä osoittavan erittäin hyvää harkintakykyä ajamissaan hankkeessa, niin mä epäilen, että tämän vihapuhehankkeen puuhamiehet ja naiset löytyy jostain aivan muualta kuin oikeusministeriöstä. Mutta en mä silti voi olla huomauttamatta, että sananvapauden rajan vetäminen toisten subjektiivisiin tunteisiin johtaa väistämättä sananvapauden kuolemaan. Tuollaista periaatetta noudattamalla syntyy nopeasti yhteiskunta, jossa sun oikeudet loppuu siihen, mistä mun tunteet alkaa. Esimerkkejä tällaisen ajatteluseurauksista voi katsoa vaikka vasemmistoretoriikasta, jonka mukaan rikkaalla ei ole moraalista oikeutta antaa köyhälle neuvoja vaikkapa rahan käyttöön. Tai vaikkapa feministisestä retoriikasta, jonka mukaan valkoisen ihmisen tulee vaieta etnisten vähemmistöjen edessä,
Miehillä ei ole oikeutta kritisoida naisia koskevia teemoja, eikä heteroilla ole muuta mahdollisuutta kuin hyväksyä kaikki seksuaalivähemmistöjen edustajien jutut absoluuttisena totuutena. Hälytyskellojen tulisi soida kaikilla kansalaisilla aina, kun poliittinen eliitti alkaa vakuutella olevansa huolissaan vihapuheesta. Koska hyvääkin tarkoittavat sananvapauden rajoitukset tuppaa yleensä pönkittää vallanpitäjien asemaa opposition ja kansalaisten oikeuksien kustannuksella. Näin on käynyt kaikissa maailman historian diktatuureissa ja totalitaristisissa valtioissa. Tuoreimpana esimerkkinä Venezuelassa, missä vihapuheeseen vedoten koko mediakenttä on korruptoitunut ja alistettu valtioon johon kritiikittömäksi tiedotuskanavaksi. Vapaissa demokratioissa tulee ehdottomasti lähtökohtaisesti suhtautua epäillen kaikkiin yritykseen kahlita sananvapaa. Ihmisten täytyy ymmärtää, että vaikka vallanpitäjät vaikuttaisi kuinka laupeilta ja oikeamielisiltä just nyt, voi tilanne olla pari vuoden päästä aivan toinen. Jokainen vasemmistolainen voi kuvitella, mitä vihapuhe tarkoittaisi heidän pelkäämien perussuomalaisten enemmistönä hallitsemassa Suomessa. Kokoomuksen ministerit voi tykönään pohtia, mitä vihapuhe tarkoittaisi vaikkapa vihreitä ja vasemmistoliiton ottaessa suitset käsissä. Jos me nyt alistutaan tinkiin meidän vapauksista jonkin politikoinnin välineenä käytetyn höpölöpötermin takia, niin korruptoituneen vallanpitäjän kiristäessä otetaan vallankahvasta, niitä vapauksia ei enää saa takaisin ilman verenvuodatusta. Jos joku on eri mieltä, niin osoittakaapa mulle maailmanhistoriasta maa, jonka epäoikeudenmukainen vallanpitäjä on yhtäkkiä kokenut valaistuksen ja luopunut vallasta ihan suosioon. Musta tuntuu ihan rehellisesti, että kokoomuksen ministeriryhmä ampuu nyt piiput kuumina pimeään. Ratkaisuja on keksitty valtava määrä laajasta laitaan, mutta itse ongelma vaan tuntuu olevan vielä pikkusen vaalihumun peitossa. Miksi ihmeessä kokoomus yrittää valmistautua vaaleihin kosiskelemalla vasemmistopuolueiden kannattajia heidän itse keksimien muka-ongelmien ympärillä hääräilemällä? Kaikki höpötykset jostain vihapuheen kitkemisestä täytyy asettaa oikeaan kontekstin totalitarististen vallanpitäjien työkaluna ja jättää ne ihan omaa arvoonsa. Vaaleihin on 8 kuukautta aikaa ja mun mielestä kokoomuksen täytyy viimeistään nyt nousta julkisen keskustelun soihdunkantajaksi, joka johdattaa poliitikot keskittyyn tiukasti talouteen, energiapolitiikkaan, ympäristöön, turvallisuuspolitiikkaan, yrittäjyyteen, työnteon kannustimiin ja muihin ihan aidosti tärkeisiin markkina- ja arvoliberaaleihin politiikan teemoihin.